Hei! Tervetuloa kuuntelemaan taas Oversharing Podin uutta jaksoa. Mä oon Nelli. Ja mä oon Mira. Hei Mira, mitä kuuluu? Miten menee? No hei, mun on pakko kertoa, kun sä silloin pari jaksoa sitten kerroit sun sarjasuosituksen, että sä olet hurahtanut tähän erikoisjoukkoihin. Katoksa muuten vieläkin? Todellakin. Että on vieläkin sama juttu meneillään. Niin siis mäkin on hurahtanut yhteen sarjaan. No. Tai uudemman kerran. Netflixiin ilmestyi tää Sex and the City-sarja. Häh, sehän on vanha sarja. Se on tosi vanha sarja, mutta sinne tuli nämä kaikki Jopa jaksot. mä tiedän sen. No niin, mä just olin mietin, että onko sä nyt kerrankin, tai ootko kattonut No tätä en, sarjaa? mutta siis muutamia. Siis mä oon nähnyt nämä jaksot niin monta kertaa. Siis mä oon Ai, kattonut mä oon kattonut ne niin monta kertaa läpi. Ja sit kun mä näin, että okei, Netflixiin on tullut tää. Mä siis katsoin varmaan joku reilu vuosi sitten kaikki jaksot. Mutta sit mä aloin taas katsoa, kun siis mun mielestä ne jaksot on vaan aina niin hauskoja. Siis mun mielestä se on vaan niin hyvä sarja. Ja mä ajattelin just kysyä, että onko sä tätä sarjaa kattonut? No siis mä en ole oikeastaan kattonut sitä sarjaa. Tai yritin mä joskus ehkä katsoa sitä sarjaa, mutta ei se, mä en ole siis sarja-ihminen, vaan niinku tommonen sarja-ihminen, mitä niinku niitä miljoona jaksoja ja näin. Mutta se, mitä mä oon kattonut todella paljon ja monta kertaa jokaisen niistä on ne Sex and the City-elokuvat. Okei, siis, ootko sä tykännyt niistä mä oon tykännyt niistä. Okei, siitä on siis varmaan 10 vuotta, kun ne tuli ja niinku, mitä silloin oli niinku tosi kova juttu ja me käytiin mun ystävien kanssa niinku leffassakin monta kertaa katsomassa ne. Ja siis tähän liittyy sellainen läppätarina, että siis me niinku, silloin kun se tuli se eka elokuva, niin sit meitä oli 4 tytön kaveriporukka. Sitten me niinku vaan niinku oltiin leikittiin niitä. Se oli mä olin niinku joku juttu. ja sitten yksi kaveri oli joku ja toinen oli joku ja sitten me niinku oltiin ne, tiedätkö, silleen. Mikä sä niistä olit? Mä olin toi Sarah Jessica Parker. Eli Carrie. Carrie, mä olin Carrie. Ai niin, mä en muista sen nimeä. Ups. Mut siis, joo, ja sit yksi mun kaveri oli todellakin Samantha. Ja, joo. Et oli selkeet. Niin, kuka sä olit? No mä olin kyllä myös Carrie, mutta sit mä olin myös joskus se Charlotte. Sul vaihtui se rooli. Mulla vaihtui Why? En mä itse asiassa tiedä, ehkä mä vaiheen. En mä tiedä, mutta siis, joo. Okei, mut joo, ne leffat oli kyllä hyviä. Mut okei, sä aloit katsoa tota. No siinä on sulla vähän sit katsottavaa, vai? Joo, ja siis ne jaksot vaan aina jaksaa niinku naurattaa. Niin, vaikka ja nehän siis, on vanhoja. Ne on tosi vanhoja, mutta siis ne on myös niin hauskoja. Siis mä muistan aina, kun oli ala-asteella, kun ne tuli niinku telkkarista, mä muistan aina niinku maanantaisin, oisko joskus kello 10 tullut, tiiäksä, 2 jaksoa peräkkäin. Ja kun mä olin aika nuori silloin, jotenkin mä niinku salaa halusin niinku katsoa, kun mä en olisi varmasti niinku ehkä saanut katsoa, kun sehän on aika semmonen. Niin, totta. No, joo, kaikki tietää, niin, millainen kyllä. se on. On siinä vähän sellaista niin, ei-lasten. Että sitten, kun minä nuori, niin mä muistan aina, että mä iltaisin menin, mulla ei ollut omassa huoneessa televisio, niin mä aina menin sitten niin kun katsomaan olohuoneeseen tätä. Ja sitten aina, kun mä kattelin niitä siellä yksin pimeässä, kaikki muut oli nukkumassa, niin mä ainakin jännitti, että joku tulee näkee, kun siellä on joku, tiedätkö, ihmekohtaus meneillään. Mä olin ihan se, mutta mä silti halusin niinku katsoa, koska mä jotenkin tykkäsin sit silloinkin jo niin paljon. Mä muistan, että erityisesti just silloin se oli ihan superhyvä. Ja se on vieläkin aika outoa. Olisi muuten ihan hauska katsoa, niin kun, koska mulla on just niin sieltä 10 vuoden takaa nämä muistot, milloin katsottiin 1000 kertaa ne leffat ja leikittiin niitä, niin sitten, että iskeekö se niin edelleen tolleen samalla kuin suhun edelleen toimii, niin siis, katsoa. Joo, se on hauska, kun esimerkiksi mä just siinä alussa oli yksi semmoinen jakso, että niin kuin just toi Carrie ja Mr. Big oli alkanut seurustelemaan, ja oli hetken seurustellut, ja sitten Carrie siinä yhdessä jaksossa niin kuin vierasi ekan kerran Mr. Bigin edessä. Ja sitten se meni siitä ihan paniikkia ja puista sen tyttökavereiden kanssa, että nyt tästä on niinku vaan alamäkeä, että nyt niinku romantiikka on kadonnut ja niinku kaikki. Että se oli niinku, musta se oli vaan en mä tiedä, musta se vaan niin hauskoja. Ja oli miettinyt just tuossa itse silleen, että jotenkin, että tai onko teille esimerkiksi tosi silleen, tarkkaa silleen, että ei vaikka käydä niinku vessassa, vessan ovi auki, tai niinku tolleen, että voiko se vaikka pierasta niiden edessä, vai onko teillä niinku tosi, tiedätkö, tommoset niinku tarkat jutut? Niinku silleen siveellistä. No siis, meillä oli mun mielestä ennen aikaisemmin silleen, että ei me niinku
eikä me siis edelleenkään käydä vessanovia niinku auki kakkosella tai jotenkin silleen, kun just jengi on väliin silleen, että joo, mä pesen siinä hampaita ja mun kumppani on paskalla siinä vieressä. Ja, niin ei meillä ole tollasta, mutta hetkinen, oliko se niinku, milloin? Joo, siis se oli synnytyksessä, niin mun mielestä mies kuuli ehkä ekan kerran, kun mä pierasin. Oikeesti? Vai oliko se siinä? Joo. No kun en mä oo semmonen, siis mulla on pakko sanoa, että mä en oo sellainen, ei mulla niinku tuu silleen piaru, tai että en mä oo mikään semmonen piereskelijä. Että, ja sit, jos mä vaikka pierasisin kiinni, niin en mä pierasi silleen. Et se on niin hiljainen hiipiä. Tulee vaan. Emu. Joo. Niin, joo, mut siis mä oon kyllä kuullut, kun mun kumppani pierasee 1 000 000 vuotta sitten ja tälleen, että joo, siis ei ole mikään juttu, jos toinen pierasee, mutta ei me nyt olla semmosia lähtökohtaisesti mitään paukuttelijoita. Mites teillä? No siis, ei meikä olla semmosia paukuttelijoita, niinku tuu, mut siis esimerkiksi toi, että jos vessanova jää auki, niin me ei olla siinä mitenkään niin tarkkoja. Joo. Et jos toinen osaa tuolla niinku pissaa, niin kyllä toinen saattaa olla siinä niinku pestahmat. Et ei ole mitenkään, kun jotkuthan on tosta niinku tosi tarkkoja, niin me ei kyllä olla. Mut siis mä muistan kyllä silloin suhteen alkuvaiheessa, kun nukuttiin vaikka yhdessä, niin mä kyllä muistan, että mä aamuisin menin vaikka niinku vessaan, niin vaikka harjaamaan hiuksia, tyyliin pesee hampaat, ennen kuin mä palasin, että mä vähän niinku heräsin. Niin mä tein. Refreshasit itsesi ennen kuin sun ennen kuin mä kumppani huomasin just, että Kimi vielä nukkuu, että okei, mä äkkiä mä vessassa. Niinku, et mä kyllä tein, totta. Joo. Okay. Mä olin vähän silleen setelti. Aika kiva. Mä en ehkä tehnyt mutta siis meillä on, nyt mä mietin, niin edelleen silleen, siis mulla tää liittyy vaan muhun. Niin, että mulla on siis tosi suoraan sanottuna ujokakka. Ja siis se on edelleen ujokakka myös mun, niin kuin silleen, että jos mun kumppani olisi vaikka siinä oven takana, mulla ei tulisi. Oikeesti? Ei todellakaan. Mä en siis pysty. Ja se on usein varsinkin niin kuin vielä pahempi kuin kotona tietenkin, niin jossain vieraissa paikoissa, että jos on vaikka, siis mä en vaikka pysty oikein käymään missään töissä vaikka kakkosella. Okay. Siis mulla ei vaan niinku, mä en vaan pysty siihen. Et joku mulla on kyllä vikana tai semmoinen ongelma. Mutta siis yksi muuten Sex and the City-jakso oli myös toi, että milloin voi käydä niinku kumppanin kotona niinku kakkosella. Et se oli musta, että siinä just pohdittiin, että onko se sitten... meni varmaan vuosia. Joo, okei, me asuttiinkin erillään vaan vuosi, et ei siinä voinut mennä vuosia, pakko mun oli... Niin, missä sitä käy? En mä tiedä, mutta mä kävin aina silloin, kun toinen oli jossain poissa. Niin, se on totta. Kyllä, toi on niin ärsyttävää säätöä, tommoista jäänyt, mutta en mä voi sille mitään, mä haluaisin olla tommonen, mutta... Mulla ei vaan tuu. Mut joo, okei, aihe sikseen. Pitäisikö alkaa siirtyä paska-aiheesta pois? Mennään meidän jakson oikeaan aiheeseen. Joo, mennään. Tänään puhutaan äitiydestä ja ystävyydestä. Ja ainakin mulla on sellainen fiilis, että usein kuulee, että äitiys, tai siis lapsen saaminen on jollain tavalla niinku vaikuttaa noihin ystävyyssuhteisiin. Ja ehkä ennemmin niin on sellainen kaiku, että se vaikuttaa niinku negatiivisesti jollain lailla. Ihmiset ehkä kokee, että ne niinku jollain tapaa jopa menettää niiden ystävän sille äityydelle. Se ystävän identiteetti koetaan niinku muuttuneen pelkästään äidiksi ja tuntuu, että ehkä etäännytään. Niin ja totta kai ajankäyttö lapsen myötä voi muuttua, jolloin sillä on niinku konkreettisia vaikutuksia siihen ystävyyssuhteen hoitamiseen. Niin mites, Mira, onko äitiys muuttanut sun omia ystävyyssuhteita? Onko sun kaverit esim. Vaihtunut? No siis mun tilanteessa ystävyyssuhteet on muuttunut tosi paljonkin. Että monien vanhojen ystävien kanssa yhteydenpito on huomattavasti vähentynyt ja välit on niin sanotusti etääntyneet. Ja on myös näitäkin vanhoja ystäviä, kenen kanssa on tullut taas entistä lähemmäksi. Ja sit on myös paljon uusia ystäviä. Ja ollut mahtavaa päästä jakamaan niin tätä uutta elämänvaihetta yhdessä heidän kanssa, kun jaetaan nyt tämä uusi äitiysvaihe. Että mä sanoisin, että mun ystävyyssuhteet ja ystäväpiiri on muuttunut tosi paljonkin ja enemmän kuin mä olisin ehkä aiemmin ajatellut. Joo. Ja nyt mä mietin, niin ehdottomasti muuttunut silleen positiiviseen suuntaan, että mä koen, että nyt niinku ympärillä on tosi paljon silleen samanhenkisiä ja samantyylisiä
ihmisiä, jotka just niinku jakaa semmoista samaa elämänvaihetta tällä hetkellä. Mutta raskauden alkuvaiheessa, tai kun oli raskaana, kun ei vielä ollut näitä uusia ystäviä niin paljon, niin se tuntui enemmän siltä, että niinku sellaisia vanhoja ystäviä ehkä siitä niinku lähti läheltä pois. Et se ei kyllä silleen tietenkään tuntunut silloin niin hyvältä ollenkaan. Et mä huomasin jo niinku raskauden aikana, että joidenkin vanhojen ystävien kanssa se yhteydenpito vaan niin kuin luonnostaan väheni molemmin puolin. Että ei vaan ollut yhteydessä niin paljon. No mitä sä luulet, että miksi? Tai niinku, että miksi se väheni tai niinku, ei tuntunut enää niin luontaiselta niiden kanssa se yhteydenpito? No siis monien kanssa vaan se elämäntyyli ja elämäntilanne oli vaan niin erilainen. Että mäkin olin silleen suhteellisen nuori kumminkin, kun just sai ensimmäisen lapsen ja lähipiirissä ei ollut oikeastaan muita samassa tilanteessa. Että mä olin ihan kavereista just ensimmäinen raskaana. Että ei ollut lähellä semmoisia ihmisiä, jotka ehkä kumminkaan pystyy samaistumaan tai ymmärtämään sitä tilannetta. Mutta mä en usko, että äitiys niin kuin yksinään vaikutti siihen, että minkä takia välit etääntyi niin kuin joistain ystävistä. Jo ennen raskautta mä ehkä huomasin, että joidenkin vanhojen ystävien kanssa, että oli tietyllä tavalla niin kuin kasvanut jo niin kuin erilleen. Ne mielenkiinnon kohteet oli jo niin kuin erilaiset ja elämäntyylit ja just se elämän vaihe myös. Mutta siis musta tuntuu, että äitiys oli sellainen iso tekijä, jolloin huomasi just, että okei, me ollaan tosi erilaisia. Että sen eron niin kuin huomasi vielä selkeämmin. Totta. Ja siinä musta tuntuu myös, kun äidiksi tulo niin iso semmoinen elämänmuutos, niin siinä ehkä tulee myös silleen samalla jotenkin mietittyä uudelleen niitä ystävyyssuhteita. Ja se on sellainen luonnollinenkin ehkä siirtymäkohta, ehkä päästä jostain vanhoista jutuista irti ja siirtyy vähän niin kuin uusiin juttuihin. Ja mä koen ehkä, että just, että joidenkin ystävien kanssa ehkä oli sitten niin kuin ystävä ehkä sen takia, kun oli aina ollut ystäviä. Tai että siinä oli enemmän se, että ne on semmoisia niin vanhoja lapsuuden ystävät, eikä siinä enää oikein miettinyt, että onko meillä enää mitään yhteistä. Joo, toi on kyllä hyvä pointti, että kun niinku elämäntilanne muuttuu tai on tommosessa isossa niinku jollain tapaa murroksessa, niin siinä niinku funtsii kyllä paljon muitakin asioita siinä elämässä kuin vaan sitä elämänmuutosta ja alkaa miettiä, että hei, että ketäs tässä nyt, tai keille haluaa itsensä ympäröidä ja niinku minkälaista seuraakaan jopa. Joo, toi on kyllä mielenkiintoista. Ja ei just kaikki ystävyyssuhteet tai ihmissuhteet just niinku kestää läpi elämän. Et jotkut totta kai kestää, mutta sitten on ihan normaalia, että ne myös muuttuu. Se on. Ja että jos mun tilanteesta, me ollaan oltu Kiminkaan tosi niinku nuoresta asti yhdessä, että me ollaan niinku kasvettu samaan suuntaan, että ollaan niinku onnekkaassa tilanteessa, että on pysynyt silleen vaikka mielenkiinnon kohteet samana ja niinku tavoitteet ja näin. Mutta sitten taas ehkä ystävyyssuhteiden kohdalla on sitten käynyt se, että ollaankin kasvettu erillemme. Että monilla se tulee vaikka parisuhteessa, mutta sitten taas vaikka mun kohdalla muutamissa ystävyyssuhteissa on käynyt niinku toi juttu. Niin, luulet sä, että ne, kenen kanssa oot kasvanut erilleen, niin on kans niinku tavallaan vähän niinku sunkaan samoilla linjoilla, että näin se on ollut niinku tarkoituskin tai jotenkin, eikä ne ole niinku jäänyt tavallaan jotenkin, no mä tietämättä sen enempää niinku missään tekemisessä tai näin, niin onko se niinku ollut tavallaan luonnollinen siirtymä jotenkin molemmille? Tai? Joo, eli nämä, mitkä vähän jo tapahtui niinku tässä raskauden aikana, kun siinä kyllä huomasi just niinku selkeän eron, niin nämä kyllä kaikki meni just silleen tosi luonnostaan, eli niinku molemmin puolin, eli ei ollut esimerkiksi just semmoista ystävyyserokeskustelua tai niinku sellaista. Että niin kun, ja musta tuntuu, että semmoista ei ehkä jotenkaan olekaan. Että tietenkin sinänsä niin kun, hyvä tilanne, että sinänsä se on ollut aika molemminpuolinen, että on ollut se fiilis on ehkä niin kun, vähän pidempään, mutta nyt on ollut sitten semmoinen selkeä aika, kun se on sitten niin tapahtunut. Just, okei. Ja toi, että niin kun, mun mielestä on tosi niin kun, myös jotenkin hyvä joskus niin kun, miettiä niitä niin kun, vanhoja ystävyyssuhteita, että antaako ne vielä niin kuin sulle niin kuin kuinka paljon. Kun siis mun mielestä tää on niin hyvä yksi sanonta, että just että joskus pitää niin kuin päästää niin kuin myös vanhoista jutuista irti ja tehdä niin kuin tilaa uudelle. Että toi on mun mielestä niin totta, koska jos sä vaan on niin kuin
vaikka samoissa jutuissa, ettei mitään muutoksia, niin mihin kohtaan niin ne uudet jutut niin tulee? Joo, ja siis ystävyyssuhteessa se vielä on ainakin mun mielestä niin, että ystävyyssuhde, jotta se on niinku suhde näin, niin se vaatii niinku aikaa, hoitamista, tapaamista, että se oikeasti ottaakin. Niinku, ja sitten samalla totta kai myös antaa. Niin jos, siis mun mielestä se on vaan niin, että sulla ei voi olla niinku 15 sydänystävää. Se ei ole mahdollista. Tai siis Niinpä. ihan niinku, ainakaan itse koen, että mä en pystyisi niinku huoltaan niin monta niin läheistä ihmissuhdetta, tietsä. Totta. Niin siinäkin mielessä, niin että pitää tehdä tilaa uusille, jos sellaisia mielii. Just näin. Ja se, että ei kaikkien niin kuin ystävien kanssa, vaikka että ne ystävyyssuhteet myös niin kuin muuttuu niin, että vaikka joskus, vaikka sä et nyt tällä hetkellä olisi niin aktiivisesti yhteydessä jonkun kanssa, niin ei se välttämättä tarkoita, että sä et niin kuin myöhemmin olisi. Että se on se elämänvaihe vaikuttaa, kenen kanssa ehkä tunnet. Että mulla on tällä hetkellä enemmän yhteistä niin kuin tämän kanssa, että se jotenkin muuttuu ajan myötä. Ja mun mielestä se on niin kuin tosi luonnollista ja normaalia. Et mun mielestä nyt on ehkä oppinut, että ehkä turha niin kuin kynsin ja hampain pitää kiinni ihmissuhteista, missä on vaikka semmoinen vähän outo fiilis tietyllä tavalla. Että jotenkin ehkä mä oon mietin tätä, että miten sitä on ehkä myös niin kuin rohkeasti vähän vaikka siirtynyt joistain suhteesta vähän niin kuin eteenpäin. Että rohkeasti vähän niin kuin päästänyt irti. Kun mä oon aika semmoinen ihminen ollut, että on niin kuin pitkä parisuhde, että ei ole kokenut semmoisen, että joku ihmissuhde olisi niin kuin jäänyt. Joo. Ja sitten on siinäkin mielessä mielenkiintoinen keskustelu, että kyllähän niin kuin jotkut ystävyyssuhteet mun mielestä on myös sellaisia niin kuin taistelemisen arvoisia tavallaan, että ne vaatii niin kuin tietynlaista taistelua ja sopeuttamista ja jotain tämmöistä, mutta se on silti sen arvosta, mutta sitten mitkä on niitä, mitkä ei ehkä ole. Että jotenkin toi ei ole niin simppeli juttu kuitenkaan sitten, vaikka ei. Niin kuin, ja siinä on se molemmien puolinen mun halu sit vaikka saada joku toimimaan vähän niin kuin parisuhteessa. Että se ei riitä vaan, että toinen taistelee suhteen puolesta, että siinä on molemminpuolinen halu olla niin kuin ystäviä. Niin se on. Mutta miten sulla, Nelli, onko sulla äidiksi tulo vaikuttanut sun ystävyyssuhteisiin millä tavalla? No ei mun mielestä hirveästi. Ei ole vaikuttanut juurikaan. Ja ehkä mä itse ajattelen, että se syy, tai että jos haluaa nyt hakea jotain syytä sille, että miksi ei, niin voisi olla niinku se, että mä koen tavallaan, että ei mulla niin kuin aiemminkaan mun ystäväpiirissä isot elämänmuutokset on vaikuttanut meidän ystävyyssuhteeseen hirveästi. Ja tarkoitan tällä siis esimerkiksi, että joskus nuorempana kun alettiin seurustelee, niin sellaiset ei vaikuttanut hirveästi tai ei mitenkään oikeastaan mun mielestä. Tai jos joku on muuttanut ulkomaille ja näin, niin ei ne ole niinku vaikuttanut mun mielestä siihen itse ystävyyssuhteen läheisyys, etäisyys asiaan niin kuin millään tavalla. Ja sitten erillinen asia tästä on tietenkin se, että fakta on se, että tollaiset asiat vaikuttaa ajankäyttöön. Mutta se ajankäyttö taas ei ole ollut sit niin kuin verrannollinen mun mielestä ikinä tai meidän ystäväporukassa siihen, että kuinka niin kuin hyviä tai niin kuin läheisiä ystäviä me ollaan keskenään. Et se, että kuinka usein mä näen jotain, ei niin kuin määritä missään määrin sitä, että onko se, kuinka läheinen ystävä se on mulle. Että saattaa niin kuin nähdä joitain ihmisiä tosi usein, mutta niin, se ei niin kuin kerro sitä tai jotain mun ystävää. Mä saatan nähdä kerran 2 vuodessa, koska ne asuu ulkomailla, mutta ne on silti mun niin kuin sydän ystäviä. Että joo, en ole kokenut, että on vaikuttanut hirveästi. Ja sit, tätä tukee niin kuin myös mä luulen, että se, että ainakin mitä on kuullut, niin moni just sanoo, että kun tuut äidiksi, niin se yhteydenpidon tapa niin kuin muuttuu, koska sulla on se vauva siinä, sä oot tosi kiinni siinä ja jotenkin se perhe ehkä korostuu jotenkin siinä varsinkin ihan kun se vauva on uusi, jos se on ensimmäinen ja näin, niin se on sellaista, se vie sen huomion. Niin tiedän paljon, että mun niin kuin, sit taas omilla ystävillä on joitain sellaisia ystäviä, jotka vaikka pitää ystäviinsä yhteyttä silleen päivittäin, vähän niin kuin jatkuvasti, että niiden WhatsApp-keskustelut laulaa niin kuin suurin piirtein läpi päivän ja joka viikonloppu on sovittuna niin kuin molemmille päiville jotain tekemistä ystävien kanssa ja näin, niin ei, koska mulla ei koskaan ole ollut näin, että en mä mun niin kuin läheisimpien ystävien kanssa, en mä niin kuin WhatsAppissa niin kuin keskustele niiden kanssa koko ajan missään nimessä, vaan mä näen mun ystäviä ja silloin me niin kuin
jutellaan kaikki asiat läpi, tai me lähdetään vaikka yhdessä pidemmäksi aikaa johonkin, en mä tiedä, viettään aikaa johonkin reissuun, tai jotain tämmöistä, että se ei ole sellaista jatkuvaa, jolloin se vauva ei ikään kuin ole häirinnyt sitä meidän vanhaa tapaa myöskään pitää yhteyttä, että se ei ole muuttanut sitä, niin sitäkin ajattelen, että se voisi niinku tukea sitä. Ja sitten vielä sellainen, mä oon itse niin kuin, tai kun pohtii sitä, että miksi myös just se äitiys usein saattaa muuttaa niitä ystävyyssuhteita, niin varsinkin jos on niinku kaveriporukan ensimmäisiä, jotka saa lapsia ja näin, niin monilla niin kuin ystävillä ei välttämättä ole sellaisia ikään kuin lapsitaitoja lainausmerkeissä. Ja tarkoitan sillä sitä, että ihmisiä saattaa vaikka, siis pienet lapset jännittää. Sehän on luontaista, että jos ei sulla ole niistä kokemusta, niin saattaa tuntua niin kuin jännittäviltä asioilta. Ja että miten niiden kanssa nyt pitäisi olla ja mitä niille pitäisi sanoa. Että jos sä meet vaikka tapaan sun ystävää, niin joistain voi varmaan tuntua siltä, että sulta oletetaan kauheasti jotain osaamista tai tietynlaista käytöstä, että sun ystävät yli heti lykkää sen muutaman päivän ikäisen nyytin syliin ja on silleen, pidä tota ja niin kuin lepertele sille ja näin. Niin mä ainakin itse on yrittänyt ja niin kuin tiedostanut sen, että mä en halua niin kuin olla semmoinen, kuka ikään kuin olettaa ystäviltä tietynlaista niin kuin, osaamista niiden lasten kanssa tai semmoista suhtautumistakaan niihin lapsiin, että tää on niin ihana ja tälleen, koska mä mietin itteeni vaikka pari vuotta sitten tai näin, enkä mä edelleenkään, en mä ole semmoinen lapsikuiskaaja, tai että mä saattaisin olla kaikkien muiden lapsille jotenkin sillain, ja olla jotenkin tosi luonteva niiden seurassa. Päinvastoin siis, just jos mulla olisi jonkun aikaa sitten antanut vauvan syliin ja näin, niin mä olisin saattanut olla ihan sillä, että mitä tälle pitää tehdä, ja olisi tullut vähän semmoinen niinku, jotenkin niinku mennyt vähän kipsiinkin ja näin, niin en mä tiedä. Ehkä tää on kaukaa haettua, mutta että kyllä voisin ajatella, että tommonenkin saattaa vaikuttaa, että joitain ystäviä alkaa vähän niinku jännittää se, että jos sun kaveri saa vauva ja se olettaa hirveästi sulta jotain, niin olen itse yrittänyt keskittyä siihen, että en oleta keneltäkään mitään. Tosi hyvä pointti. Ja tietenkin sit se, että on niin kun, elämän tilanne vaikuttaa siihen, että mitä sun mielen päällä on ja mitä juttuja sä haluat jutella ihmisten kanssa, mutta se on myös mun mielestä ihan niin kun käytösasia, että ei ole hyvää käytöstä jauhaa jollekin ihmiselle sellaisesta asiasta, mikä ei ole sille yhtään niinku relevantti tai mieluisa tai tuttu niinku tuntikausia, koska niinku tiedät, niin äidithän saattaa jauhaa jostain tyyliin, tiedätkö, puklaamisesta vaikka tunteja, ja se on ihan niinku fine keskustelu niille, koska se on niille relevantti asia näin, mutta jos sä alat jollekin sun niinku lapsettomalle ystäville niinku hirveästi vaahtoa jostain puklureteistä, kakkavaipoista, kakan koostumuksesta, ruoan mauista, whatever, niin äkkiä ne siihen puutuu ja näin. Mikä on siis 100% ymmärrettävää. Jos ei se aihe sulle relevantti, niin siitä voidaan keskustella totta kai, koska se on sille toiselle relevantti, mutta ei että se valtaa sen koko tilan ja näin. Joo. Ja ainakin mulle itselle, ei mulle tullut sellainen olo, että mä haluaisin vaan puhua vauvajuttuja missään nimessä. Musta on oikein freesiä puhua niiden lapsettomien ystävien kanssa, niiden jutuista ja niin kuin muista asioista, kuten vaikka duunista tai harrastuksista tai jostain. Ja se on mun mielestä ihana, että on niin kuin paljon niin kuin äitiystäviä, kenen kanssa voi jakaa niitä eri vaiheita ja tilanteita, ja se on oikeasti ihan parasta. Ja sit voi niin kuin muiden ystävien kanssa, vaikka ei ole lapsia, niin vähän keskittyy niin kuin muihin juttuihin. Et se on mun mielestä tosi silleen ihana, ja näin itsekin on silleen niin kuin tehnyt, mutta totta kai silleen läheisten ystävien kanssa, kenellä ei ole lapsen, totta kai se äitiys ja se vauva niin on sun niin kuin isoin juttu tällä hetkellä, niin totta kai jakaa niin kuin kuulumisia siitä. Toisi vähän outoa, jos sä et ollenkaan jakaisi heille tai puhuisi niitä lapsijuttuja. Että kyllä se on sun mielestä vähän outoakin, että jos vaikka ystävät ei vaikka kysyisi, että miten sulla vauvankaan menee, kun se on kumminkin sillä hetkellä se sun juttu. Että sitten jollain ystävillä voi olla tai uusi työjuttu, uusi kumppani tai niin kuin hääsuunnitelmat. Kyllähän niistäkin silloin sit niinku puhutaan. Ja se on mun mielestä aina, että mikä on niin kuin sillä ystävillä se relevantein asia, niin kyllähän siitä vähän silleen enemmän jutellaan. Samaa mieltä. Ja sitten jotkut mun mielestä vähän niin kuin kynsin ja hampain on silleen, että no mä en nyt tätä vauvaa niin kuin tuputa kellekään mitenkään ja en halua puhua tästä mitään. Mä en laita siitä yhtäkään kuvaa mun someen, koska ei ketään kuitenkaan kiinnosta. Ja mun mielestä sekin on vähän niin kuin outo suhtautuminen. Sitten se yritetään niin kuin
vähän niin kuin silleen Joo. koska se on isoin asia sun elämässä, se on sulle Joo. super tärkeä siinä tilanteessa näin, että Mutta se on mun mielestä, jos puhuu sit omasta niin kun, lapsesta tai vauvasta tai näistä, että sit siinä tulee vähän sellainen monesti sellainen kuva, että nyt niin, sä ootkin et sä semmoinen... pelkää sitä. Joo, että vaikka hetken valitteli siitä, että se on vähän semmoinen niin kun aihe, mikä saattaa jotenkin, tiedätkö, herättää tosi vahvoja Joo, se tunteita. triggeröi, Se joo. triggeröi kyllä. Ja sitten jotenkin, joo, se on musta tosi niin kuin jännä tietyllä Kyllä, tavalla. kyllä. Että siitä ei vaikka oikein yhtään sä sytyt tai muuten sä oot semmoinen, että sä puhut, niin kuin luullaan, Niin. että sä vaan Joo. oot pelkästään sitä, vaikka se ei oo Ei se silleen. ole, niin. Ei, tai että sua ei kiinnostaisi mitkään Niin, muut asiat just tai toi. vastaan. Mutta miten sitten vielä, mä itse olen niinku aistinut tällaista, että et kun sä saat lapsen, ja se on ehkä yleisimmin vielä, niinku, että kun sä ensimmäisen lapsen, niin sitten tulee sellainen, niinku, tai et tosi paljon puhutaan niinku vauvakupla. Että mulla on nyt tää vauvakupla, ja mulla itsellä tulee ainakin sit, kun joku puhuu, että mä oon tässä vauvakuplassa nyt, ja laittaa someen jonkun päivityksen, että hei, tässä on tää meidän vauva, mutta bye bye, takaisin vauvakuplaan. Tiedätkö, vähän silleen. Niin mulla tulee helposti itselle siitä semmoinen olo, että okei, että toi niin kun, vähän niin kuin haluaa nyt olla tuolla sen ikään kuin, no potero on nyt väärä sana, mutta niin kuin siellä omassa kuplassansa tavallaan, ja vähän niin kuin rajaa sen silleen, että mä menen nyt pois tästä, että mä oon niin kuin siellä tavallaan. Vähän niin kuin, no, mulle se tarkoittaa sitä, että silloin, tai tulee helposti semmoinen olo, että hän haluukin olla nyt niissä omissa oloissansa jotenkin siellä vauvakuplassa, mihin kuuluu ehkä se vauva ja mies jotain niin kuin lähes sitä perhettä tai näin. Niin, no, en mä tiedä, miksi mä sanoin tämän, tai että kaipaaks mä tähän mitään ajatuksia, mutta ihan vaan niin kuin heittuna silleen, että helposti ehkä itselle saattaa tulla semmoinen olo, jos joku tosi voimakkaasti sitä vauvakuplaa silleen puhuu ja näin, niin että sit se tarkoittaisi sitä, että ehkä niinku muut asiat on hetken paussilla, kuten Totta. ystävyys tai jotain. Mut joo. Tämä Joo. oli nyt kauhean keskeneräinen ajatus ja en mä tiedä, oliko tuossa mitään, mutta Mä saan kyllä kiinni tästä tarkoittaa, ja ehkä jotkut sit just saattaa myös olla, että ei viitti silleen jotenkin liikaa sit myöskään tungetelta. Niin, Että se jää just. vähän niinku itsestään silleen taka-alalle, että hei mä odotan vaikka, että tää mun ystävä ottaa yhteyttä, Niin. että voi tulla vaikka näkemään vaan tai joku haluaa tavata, että Niin. antaa sen niinku tilan sille. Että mä kyllä Niin. ymmärrän, mitä sä tuolla Niin, niinku tarkoitat. niin. Ja ehkä sit molemmat joskus silleen, musta tuntuu, että Suomessakin ollaan vähän enemmän silleen varovaisia, annetaan toisille niinku tilaa, eikä Juu. tungetella, että hei mä tuun käymään. Niin, Eikä ei. odotetaan ehkä että se näissä. kutsuisi tai jotenkin, että se päästäisiin sinne vauvakuplaan Niin, sisälle mut itses. joo, Ja kun niin. mä itse ainakin toivoin, tai siis ajattelin niin, että silloin kun meidän vauva oli syntynyt, niin mä tosi paljon toivoin, että mun Niin, ystävät sama. tulee heti Joo. käymään ja näin. Totta kai, no siinä oli aluksi hetki, että ei, koska se oli vaan niin sekoilua niin pari päivää, mutta niin kuin heti toivotin tervetulleeksi, että tulkaa Sama. katsoa. Ja se näin, oli tosi että, tärkeetä niin, mun mustakin mielestä. tuntui ihanalta, että ne tuli ja näin, että en mä itse kokenut, että mä tarvisin sellaisen niin kuin hetken paussin ystävistä silloin vauvan just synnyttyäkään. No miten sitten se, että kun ihmisillä on niinku tosi erilaisia tapoja ja ajatuksia vaikka lasten kasvatukseen liittyen ja siihen liittyen, että no miten niiden kanssa just ollaan, onko jotain Niin. niinku toimintatapoja ja sääntöjä, jopa varsinkin myöhemmin ehkä korostuu, niin koetko sä, että se vaikuttaa ikään kuin, että kenen ystävä sä haluat olla, että millaisia ajatuksia niillä on ja että ärsyttääkö sua vaikka muiden erilaiset ajatukset lasten kasvatuksesta tai toimintatavoista tai näin? No siis mun mielestä ainakin omassa nyt niin kuin lähipiirissä omat äitikaverit, niin musta tuntuu, että meidän kasvatustyylit ja toimintatavat on aika samanlaiset, mikä johtuu varmasti myös aika paljon siitä, että me ollaan silleen aika samantyylisiä ihmisiä. Et mä en ole huomannut mitään ihan super isoja eroavaisuuksia, mutta kyllä niitäkin on. Ja se on musta niin kuin tosi fine, koska lapset ja vauvatkin on erilaisia, temperamentit on erilaisia. Kyllähän niin kuin vauvojen kanssa pitääkin toimia eri lailla. Joo. Ja sitten mun mielestä, mikä on niin kuin ihanaa, että mun mielestä koskaan ei tarvitse jotenkaan miettiä, että jos mä nyt toimin näin, niin mitä noi muut sanoo. Että ei ole yhtään semmoista fiilistä, että toisten tekemiä silleen, niin kuin, tiiäksä, kritisoitaisiin. Tai niinku, vahdittaisi ei ylipäätään. yhtään. Mulla ei ole yhtään sellainen fiilis koskaan ollut kenenkään mun äitiystävän kanssa. Et enemmän ollut semmoinen, että tuetaan toisemme, annetaan hei vähän vinkkejä, jos joku on kekannut jonkun hyvän jutun. Että ollut niin semmoinen, niin kuin, en mä tiedä, tosi semmoinen hyvä fiilis siinä. Että ei ole just tuntunut siltä, että niinku kytättäisi mitään
muut Jep, tekee. se on kyllä totta, joo. Ja, siis, niin. ja vielä, sori, mä Joo, puhun ei tälleen mitään, päälle. Mutta, ja myös se, että mä en koe, että mua myöhemminkään ärsyttäisi muiden toimintatavat. Mun mielestä kaikki tekee just niin, kun oikeasti itsestä tuntuu hyvältä. Ja just niin kuin mä sanoin, niin lapset on erilaisia. Ei kaikki toimintatavat sovi kaikille. Ei. Joo. Mä oon ihan samaa mieltä tosta, että kaikilla saa ja pitää olla ne omat toimintatavat, mutta silti mä itse koen kyllä, että kyllä mä niinku ehkä tiedostamattanikin just hakeudun sellaiseen seuraan, jossa me ollaan suht niinku samantyylisiä ja ajatellaan samalla tavalla niinku vauvan kasvatuksessa, mutta myös muista asioista elämässä, että se ei rajoitu vaan siihen. Me ollaan vaan samanhenkisiä niinku kokonaisvaltaisesti, jolloin myöskään tässä lasten kasvatus/toimintatapa-asiassa ei ole mitään mittavia eroja. Totta kai pieniä, mutta että mulla on semmoinen olo, että me ollaan tosi niinku samanhenkisiä. Enkä mä en niinku ajattele, että pitäisi olla kaikessa samaa mieltä, mutta mä tiedän, että mä oon semmoinen ihme, että kyllä mua jossain vaiheessa alkaisi vaikka ärsyttää, jos joku olisi vaikka tavallaan, jos olisi tosi erilainen ja todella tiukka siitä omasta jutustaan niin, että muidenkin pitäisi vähän niin kuin, tiedätkö, vähän niin kuin rekrytoisi muitakin, vaikka yrittää saada ajatteleen samalla tavalla kuin hän, jos hänellä on joku tosi sellainen radikaali ajatus tai sääntö tai toimintatapa, että mä en niin kuin, mikä olisi joku esimerkki tuommoista, kun mä itse asiassa mietin tätä, että mitkä olisi semmoisia isoja, vaikka mitkä asiat voisivat olla isoja eroavaiksi, just sikäisiä toimintatapoja, että mihin se voisi niinku liittyä? Mä ajattelen, että se on ehkä niinku, ei vauvankaan vielä, mutta sitten kun lapset on niinku isompia, niin just vaikka, että no saaks sun lasta komentaa, niin, tai miten totta. sitä saa komentaa tai varmasti ohjeistaa. Korostuu, kun lapset kasvaa ja siihen pitää niinku enemmän kiinnittää huomiota. Mä luulen, että ne kasvatuserot niinku jotenkin korostuu silloin, että nyt niinku vauva-aikana ei niitä eroja ei, koska ei noille niinku, ihan sama mitä sä sanot niille. Niin, niinku. Totta. Ja sitten ehkä myös toinen, mikä voisi olla joku niinku todella radikaali vaikka suhtautuminen johonkin ruokaan. Niin, jos on toi on totta. Niinku, ja siis jokainen saa olla vegaani tai jokainen saa olla paleo, ruokavalio, whatever, ihan mitä vaan. Mutta jos saisit niinku kynsin ja hampaa niin, että jos mun lapsi tulee teille kylään ja sun pitää valmistaa sille joku paleo, raaka-ateria jotain, niin sit se niinku voisi alkaa mua ärsyttää, koska mun mielestä se on vähän niinku talossa talon tavoilla. Joo, ja niinku mun lasta saa muut ihmiset komentaa ja ohjeistaa, ja jos vaikka se olisi vähän erilaista ohjeistamista tai erilaisista asioista kuin mitä mä kotona, niin whatever, jos se on kylässä niinku tunnin tai kaksi päivää jossain, että ei se niinku, mut joo, ehkä tommoset. Joo, ja ehkä just itse mietin, että mikä sitä alkaisi ärsyttää just se, että jos sit just niin kun, joku niin kun vaikka just silleen huomasi, että alkaisi just niin kun kritisoimaan tai katsomaan, että ai, et annaks sä tota ruokaa, että meillä tehdään tätä. Että just niin ehkä tommonen olisi semmoinen luotaansa työtävä juttu. Niin. Että jotenkin se, että saa olla silleen rennosti niin kuin tai sille jotenkin, ja semmoinen fiilis mulla on ainakin aina ollut, ja mistä on kyllä ihan super niin kuin kiitollinen, ettei ole tarvinnut mennä niin kuin, että teekö se nyt ihan jotenkin väärin tai oudosti tai näin, niin joo. Ei koska, ja sitten ennemminkin mä ajattelen niin, että mulla on niin kuin, en mä tiedä, fiksuja ystäviä, että mä oikein niinku haluan tavallaan nähdä, mitä ne tekee. Että mä otan niiltä niinku vinkkejä ja imen niiltä niinku tietoa, että mun ei tarvitse itse selvittää kaikkea. Että yhtäkkiä jollain on joku sika hyvä, en mä tiedä, smoothie, mikä toimii, tai unikouluvinkki, tai ihan mikä tahansa. Tai joku, että miten sä opetat nyt sun lapsista seisoo tai menee pöydältä alas, niin mä oikein on silleen, että hei, että mulla on fiksuja ystäviä, niin mä katson, mitä ne tekee, niin mä teen samat mulle. Mun mielestä se on vaan niinku. Ja meillä on just yksi mun mielestä yhteinen just ystävä, jolta tulee aina ihan super jotenkin hyviä vinkkejä ja on aina jotenkin, tietää jotenkin, että mitä kaikkea jotenkin on. Niin musta on ihana se, että joku on semmoinen vähän edelläkävijä, että me muut seurataan perässä. Kyllä, mä oon ihan samaa mieltä. Niin, joo. No sit, mites sä vähän sivusitkin tätä jo, mutta että aihe uudet ystävät äityyden myötä, niin sä paljastit jo sen, mutta että olet siis vissiin saanut paljon uusia ystäviä äityyden myötä, niin oliko näin? Joo, kyllä. Siis oon saanut just niinku tosi paljon uusia ystäviä äityyden myötä, mikä on ollut kyllä ihan supermahtava juttu. Ja tosi semmoista, että totta kai äitiys on se, mikä meitä yhdistää vahvasti. Mulla on muutenkin tosi niinku samanlaisia ihmisiä, että paljon muutakin yhteistä. Että varmaan, että me oltaisiin niinku muutenkin ystäviä, vaikka me ei oltaisi äitejä. Että siinä on niin paljon muutakin, mikä on vielä niinku mun mielestä semmoinen
Todellakin. tosi ihana lisä siinä. Koska ei se mun mielestä riitä siihen, tai siis, no, itsestä tuntuu siltä, että en mä niin kuin jotenkin tarvitse ketään ystävää vaan siksi, että se on äiti, vaan niin kuin, että ei se niin kuin kauheasti sit kuitenkaan ehkä, että on tärkeää ja ihanaa, että siinä on niin kuin muutakin yhdistävää, jolloin se on ihan jotenkin eri tasolla ja levelillä se ystävyys. Se on ihan totta, että ihanaa, että on nyt ystäviä, kenen kanssa voi oikeasti jakaa tätä uutta elämänvaihetta ja tehdä juttuja vauvojen kanssa. Että ihan mahtavaa, mutta me ollaan myös niin kuin äitikavereiden kanssa nähty myös niin kuin ilman vauvoja. Että se kertoo myös tosi paljon, että on tosi mukavaa tehdä myös myös omassa niin kuin porukassa juttuja ja jutellaan niin kuin eri asioistakin kuin vaan todellakin vauvajuttuja. Just näin. Joo. No mistä sä ja mä sitten ollaan saatu näitä uusia ystäviä tämän äitiyden myötä, missä me olemme tutustuneet? No esimerkiksi mehän tavattiin raskausaikana. Ja pitäisikö meidän kertoa meidän tarina, miten me ollaan tavattu? Haluatko kertoa? Joo, mä kerron. Eli siis oli niin kuin, muistaakseni oliko se tammi-helmikuu. Me oltiin ehkä noin puolivälissä meidän raskautta. Ja siis mä ihan sattumalta näin Jonna Luukon äitikaverihaku postauksen. Ja Instagramissa. Ja sit mä näin, että siellä oli siis yksi niinku kommentti siellä alakulmassa niinku auki. Ja se oli sun kommentti. Ja mä siis luin sen. Ja siis mä en tiedä, kun siellä oli vaikka kuinka monta kommenttia siinä postauksessa, niin mä en ois varmaan lähtenyt selailemaan niitä. Mutta siis mä vaan näin sen sun ja mä luin sen. Ja se, mikä kiinnitti mun huomioon, että sä olit laittanut sun laskettua aikaan kesäkuussa. Ja mä olin, että okei, että munkin lapsen laskettua aika on kesäkuussa. Ja mä jotenkin ajattelin aluksi, että se äitikaverihaku oli niin kuin sille äidille, jolla on jo lapset. Mä en tiedä, minkä takia mä ajattelin sen niin. Että mä en niin kuin ajatellut, että raskaana olevat laittaisi. Ja mä en tiedä, minkä takia. Ja jotenkin se kiinnitti mun huomioon. Ja sitten mä menin katsomaan sun profiilin. Ja siinä mä olin, että okei, että tää vaikuttaa niin kuin tosi samanhenkiseltä tyypiltä. Jotenkin ihana fiilis tuli sun profiilista. Ja mä mietin, että meillä voisi olla niin kuin paljon yhteistä. Ja sitten mä laitoinkin sulle heti viestin. Kirjoitin vähän, että niin kuin kerroin vähän itsestäni, mun mielestä mä ihan tarkalleen muista. Ja just kerron, että odotan myös vauvaa ja näin. Ja sitten sä vastasitkin aika nopeasti. Ja sä asuit silloin vielä Köpiksessä. Niin oli. Olit silloin vielä töissä siellä. Ja sitten me sovittiin, että me nähdään, kun sä tuut takaisin Suomeen. Et siinä kesti jonkun aikaa. Meni muutama kuukausi jopa. Joo. Ja sitten me nähtiin ekan kerran. Joo. Ja siitä se sitten ja nyt me ollaan tässä. Ja siis se kyllä heti, kun mä muistan, me tavattiin ekan kerran, niin meillä kyllä klikkasi heti. Se oli et musta tuntui oikeasti, että me oltiin tunnettu niin paljon pidempään. Joo, niin se oli. Ja mä muistan, kun mä tapasin sut, että sä olit kumminkin mun ensimmäisistä silleen, niin kuin, voi sanoa, niin kuin, että on tavannut tässä niin kuin äityyden niin kuin myötä, niin oli kyllä ihana fiilis, että sunkaan pääsi vielä jakaa niitä loppuraskausjuttuja. Totta. Ja nyt tietenkin vauvavuosi on ollut ihan parasta jakaa yhdessä. Mutta toi on meidän tarina, eli Instagramista ollaan tavattu. Mutta ja sitten, sittenhän tää on taas lähtenyt niinku vähän silleen lumipallona, niinku, että sitten me mentiin yhdessä tämmöiseen äitiysjoogajuttuun ja siellä tutustuttiin ihmisiin, joiden kautta me sitten tutustuttiin vähän niinku niiden ystäviin. Ja niinku, että tästä on niinku, tähän on tullut paljon outojen sattumusten kautta niinku ihmisiä. Ja kaikki on tuntenut vähän joidenkin kautta jotain vähän entuudestaan. Ja et ollut jotenkin tosi silleen niin kuin, jotenkin luonnostaan sit syntynyt tosi saman tyylinen ja henkinen porukka, mikä on silleen, että en osannut odottaakaan, että miten ihania tyyppejä tässä vaiheessa niin oikeasti voikaan tavata. Nimenomaan. Jotenkin joo, siis super niinku kivoja ja inspiroivia ja ihania ihmisiä kaikin puolin. Niinku, uskon, että meidän niinku ystävyys kestää, vaikka nyt palaillaan töihin ja kuka tekee mitäkin. Niin paljon ihania juttuja myös tulossa. Kyllä. Mutta joo. Ja sitten just tohon, että missä muuten tapaa, niin just esim. Harrastukset on kyllä tosi hyvä. Niin just tiedätkö niin kuin äitiysjoogat ja muut harrastukset, niin kyllä. Se on aika semmoinen varmaan, mistä monet
tutustuu. Kyllä, koska yksinäisyydestähän puhutaan paljon kun vanhempainvapaalla, että jengi kokee, että ne on yksinäisiä, ei oikein näe kavereita ja vähän niin kuin on siellä kotona 4 seinän sisällä, niin mun mielestä erilaisiin harrastuksiin niin kuin avoimin mielin meneminen on niin kuin tosi hyvä tapa tavata ihmisiä. Mutta se pitää sanoa siihen, että se ei mun mielestä niin kuin riitä, että sä meet sinne paikalle tavallaan, että sun pitää myös, jos sä haluat niinku ystävystyä ja tutustua, niin sun pitää avata keskustelua ja olla silleen, että hei, että me ollaan nyt täällä muskarissa, mutta mennäänkö tämän jälkeen näiden vauvojen kanssa kahville tai silleen, että se ei vaan niinku... Pitää olla niinku avoin ja rohkea. Joo, ja kysyy reippaasti. Niin. Ja sitten mikä on niinku pahin, mitä voi tapahtua, joku on silleen, että no mä en ehdi tänään, että... Niin. Tai että vaikka sä sanoit, että mä en halua, niin whatever. Sitten se ei halua. Ja kyllä mä nyt mietin, että jos vaikka ei olisi tutustunut uusiin ja olisi vaan se niinku vanha kaveripiiri, niin kyllä mä uskon, että mä olisin esim. Ollut äitiysvapaalla niinku yksinäisempi, koska just kun vanhoilla ystävillä ei ollut lapsia, niin ei mulla olisi silloin arkena ollut niin paljon tekemistä. Joo. Että kyllä ne äitiystä nyt niinku jälkikäteen on ollut kyllä niin tärkeitä ja nykyään just tosi niinku läheisiä ystäviä, niin ollut kyllä tosi silleen onnekas oikeesti, että on tutustunut uusiin silleen luonnostaan. Niin. Joo, mä kanssa on mieltä, että että koska mun mies on ollut myös niin paljon kotona nyt perhevapailla, me ollaan oltu yhtä aikaa yli puoli vuotta ja näin, niin se mulla on ollut niinku sitä seuraa, että mä en ole sillä tavalla kaivannut tietyllä tapaa, mutta jos mä olisin ollut yksin, niin tilanne olisi ollut eri. Ihan varmasti. Vielä ihan siis tosi nopea kysymys. Mun mielestä tää on jotenkin sellainen mielenkiintoinen aina tietää, ei liity sille äityyteen ja ystävyyteen, mutta kun moni sanoo, että kun ne menee vaikka naimisiin, niin niiden niin kuvatekstissä jossain Instagramissa lukee siinä hääkuvissa, että today I married my best friend. Niin oliko sulla näin? Did you marry your best friend? No, mulla oli kyllä. Et mä koen, että Kimi on ehdottomasti mun paras ystävä. Ja mä luulen, että tämä johtuu tosi pitkälti siitä, kun me ollaan oltu niin nuorista asti yhdessä. Ja me ollaan tehty niin paljon asioita, että asuttu niin kuin tosi iso osa meidän aikuisista niin kuin ulkomailla kahdestaan. Että ei olla vaikka oltu Suomessa aina, että nähty koko ajan niin kuin, vaikka ystäviä säännöllisesti, että me ollaan oltu niin sellainen tiimi. Ja aina kun on tapahtunut jotain, niin Kimi on ollut se lähin tyyppi mukaan siinä, kelle kertonut kaikki. Että kyllä se niin kuin on mulla niin kuin aika selkeä juttu. Mites sulla? Joo, mulla ei. Mun niin kuin, kumppani ei ole mun paras kaveri, jos miettii niin kuin siinä merkityksessä. Totta kai se on mulle maailman tärkein ihminen, mutta mä oon aina jotenkin niin kuin, en mä tiedä, mulla on ollut jotenkin tai että mun kumppani ei voisi koskaan missään tilasta korvata mulle mun ystäviä ja sitä merkitystä, mikä niillä on mulle. Mutta myöskään tietenkään mun ystävät ei voi koskaan niinku korvata sitä, mitä mun kumppani on mulle, mikä sen ihmissuhteen niinku, merkitys on sillain. Mutta ei. Mulla on niinku ystävät on erikseen ja mulla on niinku best friendit erikseen ja sitten on mun kumppani. Niin oliko sulla esimerkiksi silleen, että jotkut asiat vaikka, että sä vaikka jaat jotkut asiat vaikka ystävien kanssa? Joo, vai sille, että todellakin. Jos vaikka koska en mä kerro mitään niinku, tai että just mä itse kuulin, mitä olet kysymässä, mutta mä aloin vaan puhua päälle. Eli että jos mulla vaikka käy jotain, niin en mä välttämättä kerro sitä heti ensimmäisenä mun kumppanille. Vaan mä saatan kertoa aihepiiristä riippuen, mitä mulla kävi. Jos oli joku työsattumus tai jotain, niin mä saatan kertoa vaikka mun niinku kaverille, joka on töissä vaikka samanlaisessa ympäristössä tai jotenkin, että se niinku ymmärtää mua niinku, ehkä niinku paremmin siinä tilanteessa, mitä mulla vaikka kävi. Okay. Et en mä niinku automaattisesti aina kerro kaikkea, eikä mun kumppanin. Joo. Tosi mielenkiintoista, kun mulla taas on kyllä semmoinen, että mä kerron musta kaiken eka Kimille. Totta kai jotkut aiheet on se, mistä juttelee kavereiden kanssa. Niin. Mutta mielenkiintoista. Niin on. All right. Mutta hei, tässä on ollut nyt ystävyysläpinää niinku aivan riittämiin. Toivottavasti olette vielä siellä linjoilla. Vielä olisi Q&A. Ja tällä kertaa se on aiheesta unikoulut. Yksi seuraaja kysyi meiltä tähän, ja se kysymys kuului niin, että oletteko tehneet unikouluja, ja mitä mieltä ollaan niistä? Ja sitten nyt nopea tiivistys sellaisille, joilla ei välttämättä ole vielä lapsia, niin unikoulu tarkoittaa siis tällaista, unikoulua, missä tietyn ikäistä vauvaa ikään kuin opetetaan nukkumaan tietynlaisen metodin avulla. Just sen itsenäiseen nukahtamiseen ja nukkumiseen. Joo. No niin, Mira, oletko tehnyt ja mitä mieltä? Joo, me ollaan tehty unikoulu.
me tehtiin se, kun August oli noin 7 kuukautta, kun meillä oli aika hankala vaihe unen kanssa, että hän ei vaan osannut nukahtaa illalla itsenäisesti. Ja sitten kun yöllä heräsi, niin kaipasi siihen niin kuin meidän avun, että pystyi jatkamaan unia. Niin meillä tuli sellainen olo, että nyt olisi niin kuin hyvä aika tehdä. Ja me valittiin meidän metodiksi toi tuoliunikoulu. Me itse asiassa ennen tätä testattiin yöstä sylistä sänkyyn metodi, mutta me huomattiin heti, että se ei niin kuin sovi meille. Et me siirrettiin heti tähän tuoliunikouluun. Ja tämä me valittiin sen takia, kun mä koin, että kumminkin, että tämä on sellainen vähän ehkä lempeämpi metodi, kumminkin kun oli kyseessä suhteellisen pieni vauva vielä, että me ollaan niin kuin hänen siinä niin kuin vieressä, kun hän opettelee tätä uutta taitoa. Ja ja siis meillä oli tosi niin kuin positiiviset kokemukset tästä, että ensimmäinen yö oli tosi raskas ilta sekä se yöherääminen, että se vaatii todella paljon hermoja, mutta siis se helpotti heti sen ekan yön jälkeen ja heti seuraava oli jo helpompi. Niinpä. Ja nyt vielä taas mä vähän yritän, että jos on sellaisia, ketkä ei ole niin sisällä tässä aiheessa, niin siis miksi se on raskasta ja niin kuin, miksi puhutaan unikoulusta olevan raskana, niin siihen lähtökohtaisesti kuuluu niin kuin itkemistä, koska vauvat protestoi niin kuin uusia tapoja vastaan. Ja ei niillä ole mitään muuta tapaa kommunikoida kuin itkee, niin silloin joku määrä itkuu on niin kuin aina osa näitä unikouluja, jolloin niin kuin, totta kai se on kiva raskasta. siinä vierestä seurata, mutta sitten mä koin, että tämä on niin hyödyllistä niin kuin vauvalle että meille, että se on niin kuin hänenkin parhaaksi, että hän osaa nukkua itse, että ne unet varmasti niin kuin se laatu paranee. Että ja meillä oli siis aika selkeää, että kun mä huomasin, että meillä kyllä niinku kaivataan sitä unikoulua, että hän ei niinku itsestään, niinku, kun jotkuthan vauvat vähän niinku vaan oppii, niin meillä ei ollut kyllä semmoinen tilanne, niin mä koin, että me kyllä niinku kaivataan sitä. Ja tosi nopeasti muutama yö siinä meni, niin oppi kyllä niinku itsestään nukahtaa niinku iltaisin ja sitten yötkin meni jo paljon paremmin. Ja te siirsitte samalla sinne omaan sänkyyn nukkuun sen unikoulun myötä. Joo, että hän oli aika pitkään nukkunut meidän vieressä. Että oli jo hetken nukkunut ehkä omassa sängyssä, mutta siitä lähtee niinku aina, että ei olla otettu niinku viereen. Ja kuuluuko teillä vielä, monihan lopettaa unikoulun myötä niinku täysin yösyötöt, eli ei anna enää rintaa tai pulloa öisin, niin lopetitteko te ne vai? Me itse asiassa myös lopetettiin, että olisiko nyt aamuyöstä imetettiin kerran, mutta lopetettiin aika lailla. Mutta mä vielä tähän sanon, että meillä tuli vaikka myös siinä flunssaa jossain vaiheessa, kun tehtiin, niin se ei ollut niin se, että okei, me ei koskaan tehty mitään muutoksia tähän. Että kyllä sitten me otettiin esim. Kerran sit takaisin vaikka yösyötöt. Kun oli kipeä. Niin, että meillä se ei ollut, kun jotkuthan, jos sitten tekee jotain muutoksia, niin se on siinä. Niin. Pitää aloittaa alusta. Niin meillä ei ainakaan ollut niin. Et sitten on ollut myös aika silleen, vauva on ollut jotenkin sopeutuvainen ja joustaa, eikä unohtanut niitä oppimiaan taitoja, vaikka me vähän muutettiin. Niinpä. Mutta me voidaan muuten pitää varmaan joskus joku jaksokin tähän, että voidaan tarkemmin kertoa, mutta toi oli niinku sellainen pääpiirte, että ollaan tehty, mä koin sen hyödylliseksi ja mä sinänsä niinku kannatan tai on niinku, mun mielestä unikoulut on niinku hyvä juttu, jos vauva ei osaa itsenäisesti nukahtaa. Joo. Ja kaikki saa muuten, vielä mä tähän päälle, että jokainen saa nyt niinku miettiä, että mikä metodi itselleen sopii ja minkä ikäiselle vauvalle sitä haluaa. Että se menee sitten oman fiiliksen mukaan. Joo, sama juttu. Mun puolesta me ollaan kanssa tehty unikoulu ja oikeastaan nyt vähän niin kuin tehtiin toinen, mutta ensimmäinen unikoulu me tehtiin sellainen kuin tassuttelu on unikoulu, eli sitten sen rinnalla imemisrauhoittelun sijaan vauvaa niin kun tassuteltiin takaisin uneen siinä omassa sängyssä taputtelemalla pepulle tai selkään tai mihin nyt kukakin. Ja se tehtiin, kun hän oli mun mielestä reilu puolivuotias, eli aika samoihin aikoihin kuin teillä. Ja se meni hyvin. Mun mies teki sen, että mä nukuin yläkerrassa peltorit päässä, koska mä en olisi muuten pystynyt. Mä olin jotenkin aika herkkä silloin varsinkin vielä niille vauvan niin itkulle ja näin öisin, niin sitten koettiin parhaaksi, että mun mies tekee sitä ja rauhoittelee ja muutama yö ja sitten se toimi tosi hyvin, että sitten hän oppi nukahtaa just itsenäisesti ja pystyttiin rauhoittamaan hänet yöllä muillakin keinoin kuin sillä tissillä, että ei ne heräämiset siihen loppunut täysin, mutta se meni paljon helpommaksi niitä heräämisistä sitten taas uneen pääseminen. Ja jätettiin sinne syötöt tosiaan pois, mutta myös niin, että sitten aamuyöllä joskus
en mä tiedä, 5-6 maissa, kun hän alkoi heräilemään silleen vähän niin kuin enemmän, niin sitten mä annoin vielä maitoa, niin hän saattoi jatkaa sitten unia. Ja nostin silloin aamuista viereen, että tämä ei ollut ehkä sellainen ihan 100% malliesimerkki, mutta että tolleen tehtiin. Ja sitten siihen tuli välissä kuukaudet vieriä, tuli reissuja ja näin, että vähän meni takapakki. Ja sitten niin nyt tehtiin oikeastaan, kun siirrettiin hänet omaan huoneeseen 11 kuukauden iästä, niin sitten tehtiin vähän niin kuin uudestaan. Niin meni kyllä taas hyvin. Ja tosi nyt ihana kuulla. Hetkinen, mikäs metodi meillä on? Joku sekalainen metodi, mutta vähän tätä tassuttelua. Ja joo, aika sama kyllä. Tosi kiva. Voi vitsit, kuulostaa hyvältä. Vielä tähän yksi juttu. Leikataan pois, jos kukaan ei jaksa enää kuunnella. Mutta et nykyään ainakin mulle on tullut Instas vastaan aika paljon tällaisia niin kuin tilejä, jossa on joku tämmöinen vähän niin kuin, mä en tiedä, onko se itse oppinut uniterapeutti tai onko ne jopa käynyt jotain koulutuksia, mutta semmoisia tosi niin kuin, että ajaa niin kuin semmoista todella lempeätä näkökulmaa niin kuin tähän kaikkeen. Että ollaan niin kuin, että ehkä jos aiemmin niin kuin muutamia vuosia sitten oltiin tosi tiukasti sille, että kaikille pitää tehdä unikoulu ja unikoulu on osa niin kuin jokaisen perheen ikään kuin vauvavuotta ja näin, niin sit musta tuntuu, että nykyään on ehkä niin kuin enemmän jopa semmoinen, että ole lempeä, voit kuunnella vauvaa, vaan ei sinun tarvii lopettaa imetystä öisin, voit tehdä ihan mitä sinusta tuntuu, ota vauvaa lähellesi ja paijaa sitä ja anna hänen olla tissillä ja katso häntä silmiin ja hän on vielä niin pieni ja tälleen, että on tosi sellaista niin kuin lempeätä niin kuin otetta tarjolla. Mun mielestä se on myös hyvä, mutta sitten helposti voi ehkä tulla semmoinen olo, että no, että onko mä sitten tosi paha, kun mä teen tällaisen unikoulun, tai niin, tiedätkö, joo, koska siihen kuuluu sitä itkemistä, ja että se on vähän, että sitten joku ehkä, joka, no, tämä on mun ajatuksia vaan, mutta että joku, joka on tosi tämmöisen lempeän lähestymistavan, niin sit voi vaikka ajatella, että no, et sä oot niinku, että sä huudatat sitä sun vauvaa, ja se jotenkin tälleen, että siinä on vähän niinku. Niin joo, itse jotenkin ajattelisin, että sellainen kultainen keskitie, että jos tuntuu, että niin kun jaksaminen alkaa olemaan aika äärirailla ja vauva nukkuu huonosti ja heräilee tosi paljon ja sulla on niin kun nänni ihan kipeänä, kun koko ajan vaan yötä läpi imetät, niin kuin kyllä mä silti kannustan niin unikouluun, että sä oot silti niin kuin lempeä ja ihana äiti ja kuuntelet sun vauvaa ja teidän koko perheen hyvinvointia, jos sä kokeilet ainakin unikoulua ja näin, että ei se mene siitä varmasti rikki ja näin. Samoilla linjoilla. Nice. Mut hei, tässä tämän viikon jakso. Toivottavasti tykkäsitte ja palataan uusin aiheen taas ensi viikolla sitten. Just näin. Ja hei muuten, mä olisin tähän loppuun sanoa vielä, että meidät löytää muuten Instagramista nimellä Oversharing Body. Et jos et vielä seuraa meitä siellä, niin otan meidän tiliseurantaan. Joo, ja hei, meillä alkaa itse asiassa nämä Q&A-kysymykset pikkuhiljaa vetelee viimeisiään, niin nyt voitte pohtia, että mitä te haluaisitte kysyä meiltä tässä meidän Q&A-osiossa ja sitten droppaa sen meidän kysymysboksiin, mikä me laitetaan tässä joku päivä niin tulille. Niin miettikäähän kysymyksiä. Ei tarvitse olla vauva-aihe, se voi olla ihan mitä vaan. Just näin. Mut hei, kiitos tosi paljon kun kuuntelit taas ja palataan ensi viikolla. Ensi viikkoon, moikka! Moi moi!